Moi ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään sitten käydään läpi varmistuneita siirtoja, kyllä vain. Eli tässä on nyt isoja diilejä tapahtunut noin viimeisen viikon aikana. Rode lähti Juventukseen ja muitakin isoja kaloja on niinku vaihtunut seurasta toiseen. Hei, jos te haluatte heti huomenna siirto huhuvideon, dropatkaa tähän videoon semmonen 500 tykkäystä ekan 5 tunnin aikana. Okei, se on teidän targetti. Tilaa myös kanava, jos olet vielä uusi täällä. Nyt mennään kuitenkin itse asiaan. Eli tänään on pelkkää varmistuneita ja huomenna tulee niinku siirto huhuvideo myöskin. Okei, tuli selväksi varmaan se. Ja kuten näette, ekana diilejä meillä on tässä Jack Wilshere. Eli Wilshere lähti Arsenalista West Hamiin nyt sitten. Se oli siinä kevästä kautta alkukesästä niinku varma, että Wilshere vaihtaa seuraa. Enää kysymys oli, että mihin sitten lähtee. Ja huhutti muun muassa Turkiin myöskin, mutta loppujen lopuksi kuitenkin päätti pysyä Valioliigassa ja West Hamiin. West Hamin siirto, West Ham on koko ajan mielenkiintoista joukkuetta, teki myöskin yhden toisen aika ison hankinnan, josta lisää myöhemmin tällä videolla myöskin. Wilshere oli aikoinaan todella potentiaalinen pelaaja, varmaan muistatte ainakin osa teistä, kun se aika junnuna vieläpä dominoi Parsonaa vastaan niin UCL jatkopelissä. Okei, Parsa meni jatkoon loppujen lopuksi, mutta mulle jäi mieleen se yksi Wilsherin esitys erittäin vakuuttavana niin kuin, ja todella lupavana kaverina silloin, mutta ei sit koskaan tästä niin kuin, kehittynyt sitä niin kuin, mitä ehkä oli kuitenkin potentiaalia. Wilshere on niin kuin perushyvä keskikenttä Valioliigassa, joka omaa tietynlaisia taitoja, mitä harva englantilainen keskikenttä omaa oikeastaan, mutta silti ei tämä ole mikään niin älytön. Ei mahtu kuitenkaan englannin maajoukkojen miehistöön myöskään, ja ei myöskään kuulunut niin kuin Unai Emerin suunnitelmiin selkeästikään sitäkään. Niin Wilshere päätti myöskin lähteä, ja West Ham oli sitten suuntana. Torres lähti nyt myöskin rakkaasta Atletikostaan, ja suuntana oli sitten Japanin liiga. Ja mun pitää nopeata luntata toi joukkue, eli se on seminen joukkue kuin Sagan Tosu, kyllä vain. Eli Torres seuraa nyt sitten Iniestaa Japanin liigaa, myöskin siellä pelaa muun muassa Lukas Podolski, että Japanin liigassakin on varsin hyviä pelaajia. Mä veikkaan, että Torres myöskin nostaa mukavaa palkkapussia, että sekä tuskin on niinku ainakaan huolena ihan niinku rahatilanne, että Torres, no okei, on se nyt tiennyt muutenkin Poolissa ja Chelseassa ja Atletikossa ja näin poispäin. Ihan hyvän tilin, mutta varmasti myöskin Japanin liigassa, niin sillä maksetaan kohtuullisen hyvää palkkaa, ja kuitenkin Torreskin aikoinaan varsinkin oli maailman parhaita hyökkäjä, varsinkin ne parhaat vuodet Liverpoolissa, aivan käsittämättömän kova. Chelseassa floppas, palasi sitten Atletico, ja Atleticossa välillä väläytteli varsinkin, että miten sen nyt sanois, ei se niinku maaleja tehnyt mitenkään älyttömästi, mutta se kuitenkin teki duunia. Se teki duunia niinku usein Simeonen valmentamassa joukkueessa niinku Atleticossa lähinnä, niin hyökkäät tekee myöskin niinku duunia alaspäin, ja Torres teki myöskin sitä, että semmonen ihan ok, ja varmaan niinku tärkeä myös Atletico fanille, että palasi Atleticoon, koska Torres kuitenkin Atletico kasvatti on, ja näin. Nyt kuitenkin matka jatkuu Japanin liigaa, ja ei kai siinä. Vihdoin myöskin tämä siirto on varmistunut, että Torres lähti Sampdoriasta Arsenaliin. Varmaan moni teistä tietää, että mä oon Arsenal-fanin Valioliigasta, ja mun mielestä on niinku mahtava juttu, että Torreira on just sitä, mitä Arsenal kaipaa. Moni Arsenal-fani oli tosi innossa ja on innossa tässä niinku siirrosta, minä mukaan lukien, että en malta odottaa, että näin Torreira Valioliigassa ja miten se mahtaa siellä pärjätä. Lyhyt kaveri kyseessä, mutta kova kunto, semmonen kunnon terrieri, painaa päästä päähän box to box keskikenttä. Ja tää voi olla tärkeä palanen Arsenaliin. Arsenalin jengissä, että mä oon niinku tosi tyytyväinen Unai Emerin hankintoihin tähän, se on tullut Sokratisia, Lichtsteineria, Torreiraa. Sitten tuli se nuori kaveri, se joka ei ole Fifassakaan, mutta tämä. Mä en nyt saa päähän sitä nimeä, mutta kuitenkin kaveri, joka debytoi Ranskan liigassa myöskin tosi nuorena. Mutta sitä käydä tässä läpi, koska Fifassa korttina, mutta kuitenkin. Tämä ei ole Arsenalin ainoa niin varustettu siirto nyt tällä hetkellä, mutta Torreira, niin ja Leno on myöskin yksi, mutta kuitenkin Torreira Arsenaliin. Mä oon todella haipeis tästä siirrosta. Ja sitten on vuorossa kaikkein puhuttu ja isoin siirto tähän mennessä, eli Ronaldo Juventukseen. Puhutaan tästä nyt vähän, vaikka mä tein tästä niin erikseen myöskin video, jos on mun isompi tavallaan niin MP tästä siirrosta, niin katso se video, missä minkä otsikko on. Ronaldo siirtyy Juventuksen suussa varmistettu, muistaakseni se niminen otsikko oli kuitenkin, mutta rooli siis Juventukseen tosissaankin, oli Realissa sen 9 vuotta, voitti kaiken, lähtee nyt Juventukseen uusien haasteiden pariin, ja saa nähdä miten menestyy, tää on kyllä mielenkiintoinen siirto tosissaankin, ja miten Realista niinku reagoi tähän, mitä tulee hankkimaan. Sitten ei puhuta tänään, koska Real ei ole mitään niinku uutta megatähtä vielä ostanut, mutta tuleeko osto mahdollisesti. On myöskin huhuttu Hamesin paluusta Realiin jo niinku tänä kesänä, mutta siitä lisää myöhemmin. Hames on siis lainalla Bayernissa, mutta se on 2 vuoden laina. Mutta niin kuin sanoin, lisää myöhemmin ehkä siitä, mutta Rolle kuitenkin Juventukseen on iso diili. Ja en tiedä, onko Serie A roolille oikea liiga. Ensi kausihan sen sitten näyttää. Ja niin ikään mä tein myöskin tästä erikseen video, mutta joka tapauksessa odotetaankin nopeasti, eli Mahrez siirtyi Manchester Cityin Leicesteristä. Cityn ennätyssumma, eli 60 miljoonaa puntaa about maksoi Mahrez. Ei mikään halpa hankinta, ehkä potentiaalista penkkipelaajasta. On silti kyseessä kova pelaaja, joten voi olla hyvä hankinta Citylle oikeastikin, ja varsinkin jos on loukkaantumisia, niin Mahrez on kyllä erittäin pätevä pelaaja sitten, ja tarjoaa rotaatiomahdollisuuksia myöskin, mutta aika kalliilla tuli. Että mä niinku mielenkiintoisesti odotan, että niinku
onko rahallensa vastinetta vai ei. Kyseessä hyvä pelaaja, joka osapelta valioliikassa on eittämättä varma, ja niin kuin Leicesterin otteesta näkee, että valioliika on oikein liika Mahrezille, mutta tämä hinta on vähän niin kuin mietityttää, että saako tarpeeksi peliaikaa suhteessa hintaansa. Mutta kuitenkin iso diili Citylekin, että niin Cityn eka tämmöinen oikein niin kuin iso tähtihankinta tältä kesältä. Ja Atletico sangas loistavan kauden pelainen Adanin, joka tuli Real Betisistä tosissaankin Atleticoon. Mä en sitten tiedä, että onko Adan niin Atleticon kakkosveska vai onko Oblak mahdollisesti lähdössä. Oblakistaan saisi niin huikeat rahat varmasti Atletico käärittyä, että kyseessä niin kuin nuori veska, maailman parhaimmistoon kuuluva maalivahti. Ja Adan on varmaan hyvä korvaaja Oblakille, mutta mä en tiedä siis onko Oblak lähdössä. Niin kuin huhuja on ollut, sillä on ottajia paljon, mutta lähteekö Oblak, siitä en tiedä. Mutta kuitenkin tässä on Atleticolle ainakin niin kuin ehkä yli hyvä kakkosveskaksi Adan. Kuitenkin niin kuin pelasi tosi hyvän kauden Betisissä. Oli La Ligan parhaita veskoja viime kaudella. Real Madridissa aikoinaan myöskin pelaili. Mä muistan, kun tämä tavallaan niin kuin syrjäytti Mourinhon valmentaessa Realissa Casillasin. Että Mourinhohan totesi aikoinaan, että Adan on parempi kuin Casillas. No silloin Adan ei vakuuttanut kuitenkaan kovinkaan monia, mutta nyt on sitten kuitenkin Espanjan huipulla. Ja siirto Atleticoon on sitten toteutunut tällä kertaa. Ja tässä on se West Hamin toinen sangas, eli Jarmo Lenko siirtyi Dortmundista West Hamiin vaan yhden kauden jälkeen. Se pääsi niin vaan kauden Dortmundissa. Ei mennyt kaiket ihan putkeen siellä, että peliaikaa oli vähän niin ja näin ja muutenkin. Ei ehkä liikaa vakuuttanut. Ehkä vähän tämmönen niin yksin yrittäjä, taitava pallon kanssa. Sen kaikki tietää kyllä joo. Löytyy FIFAstakin virtaiset skillit ja näin poispäin. Mut kuitenkin Jarmo Lenkko tulee nyt sitten Valioliigaan. Ja ei ollut mikään ilmainen ostos myöskään West Hamille, että ne on nyt Wilshire sekä Jarmo Lenkko on hankkinut. Ja mun mielestä Jarmo Lenkko on ainakin mielenkiintoinen hankinta, että saa nähdä miten se sopeutuu Valioliigaan. Että voi olla hitti taikka huti, sen aika näyttää. Mut tää on mielenkiintoinen. Tää on mielenkiintoinen hankinta todellakin, että jos Jarmo Lenkko pelaa potentiaalissa mukaisesti, se voi olla erittäinkin tärkeä palanen West Hamia. Onko Arnautovis lähes West Hamia, sitäkin on huhuttu pois muualle isolla rahalla, saa nähdä. Että Jarmo Lenkko vähän niinku tulee ehkä sitäkin korvaamaan niinku tavallaan niinku ns. Tähtipelaajana, mitä West Ham ehkä tarvitsee ensi kaudella. Ja Lazio hankki uuden toppari, eli tää Acerbi tai Acerbi, miten lausutaanko, kuitenkin lähti nyt tuolta, mistä se olikaan. Se oli tuolla Sassuolo siirtyi Lazioon. Laziohan myi De Vrijn. Vai oliko se ilmaisella peräti? Kuitenkin De Vrij lähti Interiin joka tapauksessa. Niin oli sitten korvattava se jollain, ja tässä sitten kokenut konkari Serie A toppari kalustossa. Ei mitään erikoisempaa tässä siirrossa ehkä muuta kuin, että ajattelin käydä. Siirtosumma noin 12 miljoonaa euroa muistaakseni. Että tämmönen aika perusdiili, mutta kuitenkin varmistunut siirto, niin se on tässä videolla totta kai sen takia. Ja nyt on myöskin Nani aika palata koti, eli I'm coming home, sanoo Nani. Eli se nyt palaa Portugalin Sportingin paitaan. Valencia vietti viime kauden, ja niin Nanikin on kiertänyt vähän joka jengiä Euroopassa. Manussa oli pidemmän aikaa, ja parhaimmat vuodet oli niin oikeasti loistava pelaaja Manussa. Mutta aina se ehkä vähän semmonen tietynlainen itseyrittäminen ja välillä se jopa niinku kaatuu omaan tekniikkaansa. Se oli totta kai tosi tekninen, tai on tosi hyvä pallon kanssa, mutta se ehkä välillä vähän koitti liikaa, että niistä ei koskaan niinku Ronaldoa tullut, että siitä ei tullut sellaista niinku maalitykkiä, koska se oli niinku roolien ominaisuus, koska se oli nopea laituri, se oli teknisesti taitava, mutta ei ollut kuitenkaan roolien fysiikkaa eikä maalivainoa. Ja sitten ehkä samalla sitä niinku tavallaan niinku, kun roolella on yksi sen ehkä tärkeimmistä ominaisuuksista on siinä kuin tavallaan niinku asenne, semmonen niinku, se koko ajan koittaa niinku viedä peleensä eteenpäin ja niinku silleen kehittyä. Nanille ehkä ollut sitä samanlaista niinku drivea, mikä niinku ajoi sitä eteenpäin. Ja sitä kautta sitten tuli semmonen niinku vähän ehkä keskivertopelaaja niinku viime kausien ajan ollut semmonen niinku siellä täällä viettänyt kauden kaksi ja nyt sitten tosissaankin palaa nyt sitten kotiin ja ihan hieno nähdä, että mitä Nani saa vielä Sportingin parissa tehtyä, vai saako yhtään mitään? Ja sitten tuli tähän myös Barsan ison ostos, nimittäin Lenglet siirtyi Sevillasta Barcelonaan. Noin 30 miljoonaa euroa tuli tällekin hintaa. Ja mä tästä twiittasin ja moni kysyi, että niinku Jarmo Lenkko, toi Lenglet, että kuka tää kaveri nyt sitten on? Jos ollaan rehellisiä, niin kaikki, jotka tsiikas Lalika enemmän viime kauden, tietää kyllä niin kuin Lengletin todella hyvin, että tälle oli kyllä ottaja, niin kuin useampikin sanoi, niin kuin Realin vietin aikaisemmin ja muihinkin isoihin seuroihin, että on nuori kaveri, voi palata topparia, laitapakkia myöskin, ja todennäköisesti Barsa pelaa enemmän ehkä topparia myöskin, niin ehkä Mina lähtee nyt sitten tavallaan Lengletin tietä, vaikka vähän sääli, että Mina lähtee, mä haluaisin, että se niin lähtisi pois, mutta se ehkä lähtee kuitenkin, ja siitä lisää ehkä huomisessa videossa kuitenkin, mutta Lenglet kuitenkin saapunut Barsaan, mä oon tästä innoissani, että nuori toppari. Pikee varmaan vielä, mä veikkaan, että se avaa vielä ensi kaudella, niin kuin on ideaali avaustopari, että niin kuin Pike ja Umtiti. Mutta mä toivon, että myöskin Lenglet saa hyvin peliaikaa niin kuin kehittyy, ettei se ole silleen, että niin kuin sitä lainataan ja pelaa kauden kaksi parsa, sitten niin kuin lähtee pikkurahalla pois. Et siinä ei käy sitä skenaarioa. Nimittäin muus Lucas Digne, myöskin ranskalainen laitapakki, tulee aikoinaan parsaa. Sekä ei oikein niin kuin koskaan löynyt läpi. Mä toivon, että Lengletissä on sitten vähän eri keissi. Toki vähän ehkä lupaavampi pelaaja myöskin ja nuorempi kuin mitä Digne oli aikoinaan, kun tuli parsaa. Mutta joka tapauksessa tulee vaan niin kuin
ranskalaisesta topparista mieleen, tai puolustajasta mieleen ylipäätänsä niin Barsassa Digne, mutta myöskin Umtiti, ja Umtiti taas oli niin kuin todellinen hitti, että viime kaudella Umtiti löi läpi ja jatkoi myöskin hyvillä otteilla MM-kisoissa, ja niin kuin on ollut kiva nähdä Umtitin kehittyvä huikeaksi toppariksi, niin mä toivon, että Lenglet jatkaa vähän niin kuin Umtitin jalanjäljissä, että niin kuin kehittyy niin kuin huikeaksi toppariksi, ja no, katsotaan miten käy. Ja nyt teki Real Betis aikamoisen kaappauksen, nimittäin onnistui hankkimaan William Carvalhon, Portugalin maajoukkuepelaaja, loistava pohjapelaaja, tuolta Sportingista lähti nyt purki sopimuksessa Sportingissa, koska Sportingissa oli kaikenlaista niin kuin sähläystä ja niin kuin NS-fanit hyökkäs kentälle, pahoinpiteli pelaaja, aivan järkyttävä tapaus, mutta kuitenkin, Carvalho kuitenkin huutti myös Manuunkin, mutta Betis meni ja sai Carvalhon sitten omaan jengissä, ja tämä oli kyllä iso juttu, että niin kuin kyseessä, ainakin mitä mä oon Carvalho-pelejä nähnyt varsinkin maajoukkuessa, niin oikeasti loistava pelaaja. Ja Betis on mielenkiintoinen joukko, ne hommas Inuin tuossa aikaisemmin ja nyt sitten Carvalhon ja ne taistelee kyllä europelipaikoista, että niin kuin, nehän taitaa nytkin olla tuolla Eurooppa-liigassa, ne oli kuuden siellä La-liigassa, mikä oli aika loistava saavutus Betisiltä, mutta jos kaikki menee putkeen, niin Betis voi jopa päästä mun papereissa neljänneksi La-liigassa, huomioon, jos kaikki menee putkeen. Se ei ennakkosuosikin mitenkään neljälle sijalle, mutta se on mahdollista. Ja miettikää, Betis ensi kaudella pääsi niin kuin UCL:ään. Se olisi aika huikeeta Betisiltä. Ja just nämä hankinnat voi niin kuin edistää Betisiä entisestään. Et Betis on kyllä joukko, mitä katsotaan niin kuin Chicago ensi kaudella niin oikeasti niin kuin tarkoin silmiä, että niin kuin, miten se joukkue niin kuin hitsautuu yhteen. Onko se oikeasti niin kuin kova joukkue vai lässähtääkö se joku pannukakku konsanaan? En tiedä, mutta aika näyttää. Ja Shakiri sanoi, että minähän en niin kuin championshipia pelaa ja lähti Stokesta, joka tippui valioliigasta. Siirtyi Liverpoolin riveihin, kyllä vain. Varmaan niin aluksi kuitenkin Shakiri on vaihtopelaajan roolissa, kuitenkin niin kuin Liverpool on se hyökkäys Mane, Firmino ja Salah, et tuskin niinku Shakiri ottaa kenenkään näistä paikkaa, mutta vaihtopelaajan roolissa ja rotaatiopelaajana se on kyllä niinku aika kova signaus, että kuitenkin niinku Sveitsin maajoukkuepelaaja on laadukas pelaaja, loistava pallon kanssa, myöskin oikeastaan aika fyysinen niinku noin pieneksi kaveriksi, niinku matala painopiste, siltä on vaikea saada palloa pois, Shakiri on nopea, ja oma hyvä vasemman jalan, niinku tossa on hyviä juttuja paljon. NS niinku Messi, mutta vaan paljon huonompi versio, mutta kuitenkin messimäisiä juttuja Shakirissa on. Ja anteeksi, tuossa on Manun logo. Ei vitsit, mikä feili. En mä enää puhua uudestaan. Pointti oli kuitenkin se, että Shakiri lähti oikeasti Liverpoolin, ei Manuun, okei? Okay? Muistakaa tää. Elikkä sitä huuttiin kyllä Manun aikaisemminkin, mutta kuitenkin se osoite oli Liverpool. Nyt mä muuten tiedän, miksi tuossa on Manun logo. Mä nimittäin aiemmin kävin tuon Shakirin Manun huhun, ja mä vahinko laitoin tuohon kuvaksi ton aiemman kortin, sitä Liverpool-versio, sori. Feili kävi, mutta antaa olla. Antakaa se anteeksi. Nimittäin nyt on vielä yksi siirtona tässä, varmistusiirto, joka on aika iso kala myöskin, mutta se on Chelseain ostos. Varmaan odottakin, kuka se on. Eli kyllä, kyseessä on Jorginho, joka lähti Napolista Chelseain. Tätä huuttiin pitkään Cityin, joka on varmaan tapauksena, mutta loppujen lopuksi kuitenkin sitten Jorginho valitsi Lontoon ja Chelseain. Ehkä tutun coachin takia, ehkä hienomman kaupungin, ehkä useamman eri syyn takia oikeastaan. Mä kävin myöskin tämän läpi viime siirtohuhuvideossa, eli niin kun kävin tämän just, että Chelsea on myöskin kiinnostunut Jorginhosta, että työnsi kapuloita Cityin rattaisia, niin Jorginho myöskin siirtyi sitten loppujen lopuksi Chelsea. Siihen, eikä Cityin. Ja aika kova kaappaus Chelseaita, että niin isolla massillahan tää tuli, mutta kyseessä on myöskin kova keskikenttä Napolin äijä, joka olisiko se prassi syntyneen kaveri muistaakseni ja näin. Et saa nähdä miten Chelsea pärjää. Ja nyt kun Jorginho on tullut Chelseaihin, on myöskin huhuttu Kanteen pois. Barcelonaan muun muassa, mutta edelleenkin siitä lisää ensi videolla. Joka on siirtohuhu-video, eli tässä on nyt kuitenkin varmistettu siirtoja vissiin, olisiko niitä 3 vai 14 ollut yhteensä. Kuitenkin useampi megadili, Rolle Juventukseen, Mahrez Cityin, Shakiri Liverpooliin, eikä Manuun, muistakaa se. Ja näin poispäin, että isoja siirtoja on tapahtunut tänä kesänä, että niinku, tää on joku niinku siirtokesä todellakin. Ja vielä on kesää jäljellä, vielä tulee kauniita päiviä ja näin poispäin. Kerro kommenteissa, mikä on sun mielestä kovin siirto näistä kaikista. Ja jos tykkäsit tästä videosta, droppaa ihmeestä tämän videon tykkäys. Tilaa mun kanava tuolta vasemmasta logosta klikkaamalla. Tässä on myöskin pari muuta videoa, mitä sä voit niinkään tsekataan klikata. Seuraa mun myöskin Instagramissa ja Twitterissä. Linkit on videon kuvauksessa tuolla alhaalla. Se ois moro!